Nyt varoitus kaikille herkille katsojille, että älkää katsonut. Tässä on nurmikkoa leikannut joku ja on leikkuutyö jäänyt kesken, koska täällähän on kuollut kissa täällä nurmikon vähällä. Siinä on Katti Pahanen päättänyt päivänsä ja jäänyt nurmikoalle ja nyt sitä koneajan yli. Tämmöstä raakista on eläimen elämä, mutta mä varoitin, että älkää katsoko. Joo, tosta ei tiedä minkä värinen on ollut, ettei osaa sanoa. Mutta siinä on kissa päättänyt päivänsä ja ruohonleikkuri jäänyt ylitse.